Jostain tulee öljyä, mutta mistä? Okei, siinä se olisi seuraava projekti. Se on rototiltti ruvennut vuotamaan. Katsotaanpa näkyy kuvassa, että voisinko mä vakoilla tästä videolta, mistä se vuotaa. Mä oon ite nyt täällä hytissä. Katsotaan miten se tekee. Jostain se nyt vuotaa. Otetaanpa vähän lähempää. Näkyykö se sieltä? Mistä ihmeestä se oikein vuotaa? Tästä se pitäisi nyt aloittaa sitten tutkimaan ja no nythän sitä tulee rasvaa ulos sieltä. Joo. Jostain sitä tulee. Pitää olla tossa kauhan päällä, ettei se kaikki mene maahan. Mut ei muuta kuin sehän on lähettävä tutkimaan ja puhdistettava sitä nyt vähän, että onko se tuolta pyörivästä liitoksesta vai onko siellä letku tossa, parit letkutkin tossa alhaalla. Niin ei ole kyllä käsitystä miten pitäisi korjata eikä muustakaan käsitystä, mutta ehkä se selviää kun alkaa penkomaan. No niin, pari tuntia on varmaan putsailtukin jo. Se saa jäädä siihen yöksi valumaan, mutta on sieltä nyt kaivettu rasvaa pois. Sitä on riittävästi. Niin jos pitää nyt ruveta purkamaan ihan atomeiksi, niin siinä ei kyllä hiekkaa tarvita siellä sisällä. Niin koitan sen nyt saada siihen kuntoon, että sitä uskaltaa edes millään lailla avata. Siinähän se on tältä puolelta. Koitin täältä ylempääkin vähän putsailla. Vielä on vähän karseen näköistä, mutta tuolla on nyt hiekkaa niin paljon tuolla keskellä, että ne on nyt tärkeimmät saada sieltä pois, koska se pitää varmaan sieltä purkaa tuolta. Tuolla näkyy noin pyörivän liitoksen päällä olevat venttiilit. Niin siellä on hiekkaa ja roskaa ja sontaa ihan riittävästi. Sitten jatkuu tää rototiltin kanssa taistelu. Niin nyt se on tässä puhdistuksen alla ja se on aika sotkusta hommaa, mutta koitetaan saada se nyt vähän edes siihen kuntoon, että voisi mennä lähellekään noita, avata hydraulipuolta tuolta. Mutta löysin tosiaan tuolta keskeltä nyt tuon venttiilin paketinkin. Se on aika törvyn peitossa vielä, niin kuin nämä on vähän muutkin tässä sotkusia vielä. Mutta tässä kauhan päällä tätä yritän vähän putsata ja sieltä jotain pientä irtoa. Okei. Sitten on jatkettu tätä siivoamista ja tää ei ole hienohelmojen homma. Siitä vähän jotain lenteleekin. On toi kauha koittanut olla tossa alla, että se keräisi jotain saalista. Ei muuta kuin pensseliä ja tässä tapauksessa polttoainetta ja siitähän sitä on putsailtu. Täällä alla on vielä aikamoiset kertymät tuolla sisällä. Tätä pitäisi kohta ruveta uskaltaa avata sitten tosta. Mutta tuolla, mistä sitä vikaa pitäisi etsiä, niin siellä on kyllä hirveä määrä vaseliinisotkua. No niin, seuraava päivä ja onhan se rototiltti jo vähän kirkkaamman värinen. Niin nyt jos ruvetaan tutkimaan sitten, mistä se vuoto oikein sieltä löytyy, kun se on alapuolelta niin paljon puhtaampi, että sitä uskaltaa avata. Ja löytyypä sieltä vähän uuttakin selitystä yhteen toimintaongelmaan. Ja sitä voidaan katsoa tuossa, kun otetaan sieltä alapuolelta sit myös vähän kuvaa. Mutta nytpä se on aika paljon siistimpi. Ja tuolta yläpuoleltakin. Jaha, ei ihan kamalan hyvin näy, mutta sitten yksi uusi löytö täältä, niin toi ongelma on ollut näiden kauhan lukituskynsien toimiminen, että täällä on tällainen, tähän tulee toi kauhan tappi. Ja tää kynsi, mikä on tässä, niin tää painuu tonne sisälle. Ja se menee sinne sisälle
tämän sylinterin kanssa. Siinä on voima, nämä jouset toimii sitten palauttajana, että siinä on yksitoiminen sylinteri. Mutta nyt kun katsotaan tuota sylinteriä, jos se näkyy, niin se on aika naarmunen toi. Tää on niin hiekkaa täynnä tää alaosa ollut, että se on naarmuttanut ton sylinterin. Niin mä epäilen, että tuossa on yksi syy nyt siihen, että siinä ei ole voimaa tuossa noissa kynsissä ja on hankala saada kauhaa vaihdettua, kun se kiukuttelee aina sen kanssa, että saaks noita ikinä sisälle tonne. Ja toinen on, että täällä on aina hiekkaa joukossa, niin se ei ainakaan helpota sitä noiden luistamista. Sitten kun on tällainen rakenne, missä on uppokantapultti tuolla ja pieni kuusiokolokanta 6 millin, niin sen tietää jo melkein valmiiksi, kuinka siinä käy. Mutta kokeilin nyt kuitenkin, että josko se vahingossa olisi irtonainen, niin ei ole kovin laadukas toi avain, mutta en usko, että se sieltä nyt lähtisi laadukkaammallakaan kuin noin pieni toi kuusiokolokanta. Hiukan näytin sille pulttipyssyä pienellä teholla, niin se on ihan napsahti oitis poikki. Mutta nää ei täältä nyt ihan ilmaisiksi lähe, että on turha yrittää. Siellä on vähän vahvemmat pultit, mutta josko laitetaan siihen tollanen mutteri tohon ja hitsataan se tuolta sisältä kiinni, niin sitten voisi ruveta lähtemään, kun se kuumenee siitä samalla. Tää vähän itekseen tästä ratkes, miten tää tehdään, että mä otin nämä pultit pois täältä, nämä kiinnitykset, paitsi tuon yhden, niin selvisi, että ne on aika pitkät tonne sisälle, että mä en nyt vielä tutkinut tuota kuvaakaan enempää, mutta tulin siihen tulokseen, että pitää saada tää sylinteri tästä pois, eli siinä on tällainen vähän niin kuin tommosen hydraulitunkin jalka tossa ja se on tuolta niillä 2 pultilla kiinni tuolta. Ja siitä se purkaantuu nuo jouset ja vehkeet, niin koitetaan saada nämä romppeet tästä edestä pois, nämä tapit. Ja sitten jos näkisi tonne, että kyllä tonne mun mielestä pääsee noiden letkujen kimppuun ja ehkä jopa huoltamaan ton pyörimänkin tästä irrottamatta tätä itse rautaosaa, koska musta tuntuu, että se nyt näyttää siltä, että se on niin paksu tänne, että täällä kun on toi ruuvi, pyörittävä ruuvi, niin se pitää jo purkaa sit sekin pois ennen kuin tämän kokonaan saa palasiksi. Niin aloitetaan tästä yksinkertaisemmasta päästä, jos tää nyt suostuu tottelemaan mua noin pultit tossa, mutta se olisi nyt varmaan ruvettava hitsaamaan tuohon noin mutterit ja kokeiltava, jos se lämpö vähän auttaa. Pari tuntia myöhemmin ja pultit on heti saatu irti, että tässä on hieno keksintö tällainen 6-kulmainen iso pää, mistä tätä pulttia voi kiertää. Tämänhän voisi ihan patentoida, että se sisäpuolelle laitettava pieni pää 6 millin tai sitten tämmöinen 19 millin. Siinä on valtava ero, että tällä se lähtee auki ja sillä toisella se ei lähde. Mutta okei, pari mutteria tarvittiin, niin eka meni siihen, että kasvatti tuohon pultin päähän vähän semmoista nököä, mihin sitten sai hitsattua ton itse mutterin kiinni, että yksi vanha mutteri siinä hävittiin per pultti, mutta nyt on molemmat irrotettu. Ja homma jatkuu sitten eteenpäin jossain kohdassa, mutta se on juhannusaatto ja kello on yli 3. Mä itselleni lupasin, että sitten lopetellaan. Toiset on ollut mökeillänsä jo hyvän aikaan. Sehän epäonnistui. Eihän mä malttanut lopettaa, kun nyt tää oli näin lähellä, että sais kokeiltua tätä. Niin toi sylinteri on nyt saatu pois tuolta paikalta ja ne tapit ja nyt se roikkuu letkujensa varassa. Niin näkisikö tonne sisään, että mistä se voi vuotaa? Siirrän vähän tätä kameraa lähemmäs. Ja sit kokeillaan. Sehän vuotaa suorana. Unohtui toi tankkiliitin tietenkin tuolta toiselta puolelta auki vähän se toi letku, niin ei muuta kuin uudestaan täytyy kiristää sitä. Jostain tulee öljyä, mutta mistä? Käänsin noita letkuja tänne ylöspäin nyt, ettei ne ole kaikki siellä päällekkäin. Mä koitan pyörittää sitä vähän nyt. No niin, taitaisi olla mysteeri pikkuhiljaa ratkennut. Mä hyökkään tonne hyttiin, niin nähdään mistä sitä mahtaisi sitä öljyä nyt lentää. Luulen, että se näkyy nyt jo tästä kulmasta.
Eli tuo letku, mikä on nyt tuossa vasemmalla puolella, niin siitähän se ampuu, että se on letkuvikahan se on, että se on mukavampi tietysti korjata kuin toi keskiliitos, jos siellä olisi vikaa, niin. Mut onpahan, vähän meni pitkästä ja juhannus, että kello on jo 6, että tossa oli vähän taukoakin välissä. No niin, nyt on uutta letkua jo sinne aseteltu paikalleen ja aika vääntäminen niissä on, että ne tonne sopii. Täytyy vähän koittaa sovittaa sitä, mistä se parhaiten menee. Pitää melkein tosta vanhalta videolta vähän vakoilla, missä järjestyksessä ne siellä oli, kun ei oikein kovin hyvää järjestystä meinaa löytyykään, mutta kyllä ne sinne asettuu sitten. Vähän tollain panttaa joka suuntaakin, toi aika ahdas toi tila. Mutta eipä sille mitään voi kauheasti. Ja tässä on näitä kamppeita. Tuossa on noin liukutapit ja jouset ja sitten toi välitappi tuossa keskellä, joka pitää sitten yhdessä noita, mihin se toi sylinterin silmä tulee tuohon keskelle. Ja tuossa on noin poistetut kiinnityspultit ja pari uuttakin pulttia löytyi ihan M10 kierteellä uppokanta ja 10-9 kovuus niissä. Mutta nyt ei muuta kuin koitetaan survoa ne tonne paikalle. Kyllä se valmiiksi tuli se projekti ja eikä vuoda enää, että yllättävän hankala kasata nämä jouset ja tämä sylinteri tähän, että aikamoinen palapeli ja vähän noin letkut jää sillä tavalla, ettei, en tiedä, vähän hankalan kireille jotkut letkut ja liian tiukat mutkat meikäläisen makuun, mutta kyllä se nyt ainakin toimii eikä vuoda enää, niin homma olisi siltä osin valmis sitten. Ei muuta kuin hommiin vaan tämän vehkeen kanssa. Kokeillaan nyt tää tilkki sit pikkusen tällaisella koeajelulla, että miltä se nyt tuntuu, vaikkei sitä nyt tässä hommassa välttämättä niin paljon tarvitakaan, mutta joka tapauksessa tulee vähän paineistettua ja tässä oli tämmönen multakasa, minkä mä vähän kolusin läpi, niin suurimmat kivet otin sivuun tosta. Tää on tässä ollut muhimassa tämä kasa, niin tuolla on tommonen pieni alue, mihin se voi levittää tuohon pintaan. On vaan pieni homma kalastella tosta noin kaikki juuret pois, jos siihen koittaa laittaa jotain muuta kuin hirveitä heinää kasvamaan, eli nurmen pohjaa, mutta ehkä se sinne sitten asettuu ajasta. Mut vähintään, että kone toimii ja kaikki on hyvin.